Hyvät ystävät, olemme saapuneet siihen pisteeseen, että näitä Adventube-huppareita on tilattavissa ja sulla on mahdollisuus ostaa itsellesi oma. Näitä on rajoitettu 50 kappaleen erä, joten on nopea. Hinta on 25 euroa ja postikulut siihen päälle 5,90, jos valitset postituksen. Mahdollista myös noutaa täältä Vantaan hiekkaharjusta. Tilausohjeet on seikkaperäisesti ensisijaisesti meidän Instagramissa, mutta kerrotaan tässä vielä suullisesti, niin varmasti menee sitten kaikki hyvin, kun sä haluat tilata sun oman hupparin. Eli kohta 1, valitset ihan ensimmäisenä sun koon. Koko tiedot löytyy tilausohjeiden yhteydestä tuolta Instagramista, mutta ehkä ne tässäkin vähän vilahtaa. Sitten kohta 2 on se, että lähetä sähköpostia tuossa kuvauksessa näkyvään sähköpostiin adventube@gmail.com. Eli lähetät sinne tiedot, että minkä koon sä haluut, haluuks sä noudon vai postituksen. Ja jos sä valitset postituksen, niin ilmoita samalla myöskin sun puhelinnumero ja postiosoite sitä postitusta varten. Sitten kohta 3. Odota, että sä saat vahvistusviestin vastaukseksi siitä sun tilauksesta. Siinä vahvistusviestissä on myöskin maksuohjeet, ja kun sä oot sitten niiden mukaan maksanut sen ostoksen, niin kohta 4, sit kun maksu näkyy kirkon tilillä, niin mä postitan sulle sun hupparin, tai sä voit tulla käymään täältä Vantaalta hakemassa sun rakkaan uuden paidan. Yksinkertaista. Eli kannattaa tilata heti, koska näitä on tosiaankin vaan se 50, ja sun nimenomaista kokoa ei välttämättä ole kuin semmonen kymmenkunta plus miinus muutama kappale. Otetaan sitten vielä ihan semmoista general infoa tästä paidasta, eli mitä sä valitsit oikein koon ja pesuohjeita. Aloitetaan pesuhommeleista, eli tää paita kannattaa pestä 30 asteessa nurinpäin käännettynä. No joo, tiedät mitä nurinpäin kääntäminen tarkoittaa. Ja ilman huuhteluainetta, koska huuhteluaineet kuulemma on just ne vehkeet, jotka tuhoaa tämmöset printit. Rumpukuivaus on ok kuulemma, jos joku semmoista vaatteilleensa tekee. Eli Instagramista löytyy millimetrin tarkkuudella niitä koko tietoja. Käy sieltä kattoo ja vaikka mittaile omat kuule ulottuvuutes. Ja sitten huomioi se, että tää tietysti ihan himpun verran kutistuu ensimmäisessä pesussa tää paita. Mulla on tässä tämmönen päällä tämmönen M-kokonen huppari. Mä oon 175-metrinen, ei kun senttimetrinen tämmönen laiha äijä. Ja tää istuu mulle silleen naftisti. Eli ei ole mitään hirveän reilun kokoisia kokoja. Tehdäänkö hei sellainen työjako tähän loppuun, että lähes sä tekee sitä tilausta, niin meitsi jää tänne fiilistelemään.